Mainitsen näistä tuon yhteisöllisyyden. Eli Jyränkylä on mun mielestä tosi yhteisöllinen työpaikka. Täällä on eri palvelut nivoutuu hienosti yhteen. Esimerkiksi ravintolan palvelut hoivapalveluiden kanssa tekee paljon yhteistyötä. Sitten on vapaaehtoiset paljon mukana ja sitten kiinteistöhuolto, kiinteistötiimi. Lahdessa on sitten taas vähän eri meininki, eli täällä Lahden Lehmuskodissa, niin täällä on sitten yhteisöllistä toimintaa ravintola Puntarin kanssa ja sitten Lahden lähimmäispalveluiden kanssa sekä sitten seurakunnan kanssa tehdään yhteistyötä. Lahden vanhusten asuntosäätiön kanssa myöskin tehdään täällä yhteistyötä paljon.